Sun elämä ja Jumalan suhde on arvokkaita, ja Pyhä Henki on yhteen sopiva sun psyyken rakenteen kanssa. Tällaisia asioita me mietitään kognitiiviset vinoumat uskonelämässä verkkokurssilla, jolla startattiin viime kesänä kansanlähetyksen psykologian opetus. Voi olla, että oot ehkä silloin jo nähnyt tämmöisen videon YouTubessa. Joten hei, mulla olisi sulle kutsu. Tuu kesällä mun vetämälle kansanlähetyksen etäkurssille, jossa me opetellaan parempaa uskonnollista ajattelua. Siellä sä tulet tutustumaan ihmisen ajatteluun vaikuttaviin kognitiivisiin vinoumiin, saat tärkeitä kognitiivisen psykan perustietoa ja myös mahdollisuuden henkilökohtaiseen ohjaukseen oman ajattelun kehittämisessä. Sellaisesta mä oon nimittäin itse tosi paljon hyötynyt, joten ajattelin tarjota sitä sullekin. Ja nyt onkin sitten jo seuraavan kurssin vuoro, eli syksyn kurssi alkaa 4.10. Jos tämä on sulle uusi juttu, niin lyhyesti kyse on siitä, että kaikki sun hengellinen ajattelu tapahtuu samoilla aivoilla kuin muukin inhimillinen toiminta. Ja siksi on tärkeää opiskella sitä, että miten meidän mieli toimii ja miten kognitiivisen toiminnan ominaispiirteet vaikuttaa siihen, mitä me päädytään uskomaan esimerkiksi hengellisten kokemusten merkityksestä. Joten, jos sua kiinnostaa esimerkiksi terve karismaattisuus tai hyvä hengellinen ajattelu tai tasapainoinen uskonelämä ja sä oot about nuori tai nuori aikuinen, niin tää on just sulle. Mukaan sä voit tulla sellaisena kuin sä oot, mistä kirkokunnasta tahansa, koska kansanlähetyksellä me halutaan luterilaisena kansanopistona palvella kaikkien kirkokuntien lähimmäisiä. Lisätiedot löytyy osoitteesta kurssi.reaali.fi. Toivottavasti me nähdään just sut mukana. Tervetuloa!